Sanoma Pron Arttu-sovellus on ohjelma, jolla voit kuunnella ja katsella Sanoma Pron kirjojen sisältöjä, esimerkiksi kuunnella kappaleiden tekstejä. Etsi Arttu-sovellus kaupasta puhelimella tai tablet-tietokoneella ja asenna se. Asennuksen jälkeen käynnistä Arttu, valitse seuraava. Valitse taas seuraava. Valitse valmis. Anna Artulle lupa ottaa kuvia ja nauhoittaa videoita. Paina plus-painiketta, niin voit lisätä kirjoja Arttuun. Tässä esimerkissä etsin Ritari 6 historian kirjan. Lisää kirja. Kosketa lisättyä kirjaa, niin pääset lataamaan sen ja avaamaan sisällön. Valitse jatka. Valitse sitten aloita. Valitse seuraavaksi jatka. Voit myös valita älä näytä uudelleen, jos et halua skannausohjeen näkyvän uudelleen jatkossa. Skannaa sitten kameralla pyydetty sivu, niin kirjan lukitus poistuu. Sitten voit kuunnella kirjan kappaleita, joistakin kirjoista ja kappaleista voi löytyä myös videomateriaalia. Antiikin jälkeen seurasi keskiaika. Keskiajaksi kutsutaan antiikin jälkeistä ajanjaksoa noin 500–1400 lukujen välissä.